Nytpä ollaan täällä servulla. Tämä on Vauhti Gaming. Sillä on Teukka, Make Sense, Lepe, Master of Midgets ja totta kai Elsaku. Yes. Puukko erä alkaa. Nyt ollaan midissä. Tässä Ancient kartassa. Tiukkaa tekee. Vauhti ottaa 4. Ja Vauhti saa jokaisen. Ei yksikään Vauhdin pelaaja ei tipahda. Tämä on hyvin pelattu puukkokierros heiltä. En olisi yhtään vähempää voinut odottaakaan totta kai. Isoja nimiähän täällä on nyt. No niin, pistoolikierrosta. Täällä on Vauhdilla ollut just Lepe, just on monesti ollut midi-pelaaja täällä. Midi-talousta kattoo, Make Sense. Donitsi. Joo. Dubstep heitti hienon savun tuohon ovelle. Katsotaan, Dubstepin jätkät täällä on Raksassa. Donitsista nyt vähän aalta näyttää tämä. Joo. Nyt on isolla... Nyt on kyllä... Taitaa olla A-puskapommi on täällä Donitsissa menossa. Vielä kahtavat A-tunnelle, ei oo siellä ketään. Kynttilässä Lepe lovina. Lähtekö kääntämään? Terroristit... Käyt B-tä kahtelemassa vähän. Joo, siellä on yksi pelaaja vain tällä hetkellä, mutta nopea rotaatio on tulossa CT:stä. Ja taaskaan yksikään pelaaja ei ole Dubstep Nationista saanut tappoa. Mutta mitä vaan voi tapahtua. Siellä on Soldier viimeisenä. Hänet on tunnettu näistä klutsitilanteista. Ja oi lähellä. Erittäin lähellä. Mutta Vauhti Gaming voittaa pistoolikierroksen. Katsotaan, millaista strategiaa täällä on. Täys eko. Ei osteta, terroristipuolue ei osta yhtään mitään. Tätä B-tä haetaan. Onko nopea B? Ei. Molotovi esti pääsy. Nyt ollaan menossa keivistä sisään. Sakuja ottaa pari hyvät rahat sieltä MP9 aseella. Soldier pitää keiviä. Näkyykö? Koittaa Preferred, ei ole siellä. Teukka, portaitten vieressä. Ottaa pienesti, damage ei tunnu missään. Siellä on ihan hyvä. Nyt jäi loviksi, ei ihan saatu, no niin, ja sinne meni. Pommi on maassa. 3v2 CT:lle, 3v1, kaikki on soldierista kiinni. Lanttu on maassa, CT:llä yksi kitti. Tää voi mennä ihan miten vaan vielä. Keivistä tulee 2. Hyvä, täydellinen flänkki täältä. Tää, kerkiikö tappaa defun? Kerkiikö? Kyllä! Soldier ottaa 2! Onko Ace? Lähtekö seivaamaan? Make Sense. Ninja. Ei, kerkiäkö? Ja Soldier ottaa täyden S:n. Aivan loistavaa pelaamista meidän lapilahtilaispelaajaltamme. Huhhuh. Kyllä tämmöstä... Tämän takia mä seuraan CS. Tän takia mä näitä hommia teen. Aivan loistava peli. Elikkä 1-1. Dubstep Nation. Vastoin kaikkia oletuksia voittaakin tuon täyden ekokierroksen. Erittäin hyvin pelattu pojilta. Pippeli kahtelee vähän tätä Raksaa, ei oo vielä ketään. Keivissä Teukka. Täällä on Donitsissa pelaaja. Itse asiassa onko 2 pelaaja? 2 pelaajaa on CT:llä Donitsissa. Joo. Täällä on hidasta peliä. Ui, Sakue nätiin 1D:kin ottaa siitä.
Mutta muuten vieläkin aika hitaasti tätä erää on pelattu. Näyttää vähän vielä B:ltä. Pommi on kyllä raksassa. Hetkinen, täällä. Sieltä talosta yksi tipahti midistä. Teukka vielä keivissä tässä aivan nurkan takana. Tulee savu tuohon. Ei näe midistä käsiksi. Donitsista! Donitsista jää. Master of Midgets. Selkään! Make sense! Make sense tipahtaa! 4v2 tilanne. Pommi menee maahan. El Sakue. Ennakkosuosikkina tällä hetkellä Vauhti Gamingiltä. Uskomaton dessu käsi, mutta ei, se ei riitä kaukon AK:lle. Sieltä 2-1 johtoon. Tosiaan, nyt on kyse aika CT-painotteisesta mapista. Että mitenkäs nyt aika huono rahatilanne on CT:llä Vauhti Gaming. Siellä yksi koutti, Sakuella oli rahat. Muuten ei osta mitään. Uspeilla yksi skoutti. Midistä. Oho. Nyt alkaa. Mä en, että sieltä kuulivat selvästi askeleet ja lähtivät taas. Jome jäi. Siellä on Soldier. Soldier. Ammutaan Soldier saa Glockilla poimittua. Viimeisenä El Sakue scoutin kanssa. Tosiaan Soldier taisi ottaa jopa kaksikin tappoa tuossa. Kolme tappoa sai jo tällä erällä. Hyvin pelattu häneltä taas. Sen Dubstep Nation tunnettu siitä, että heillä monella on 60-hertziset näytöt vielä vuonna 2022. En tiedä, onko tässä joku taikauskomus, että ei voida päivittää, mahdollisesti ekonominen ongelma. Mutta hyvin tuo näyttää silti napsuma tällä 60-hertzisellä näytöllä. Sieltä Soldier jää. Donitsista. Vielä on pahat paikat. Kauko ampuu takaisin Donitsista. Osuu ja lopulta tipahtaa. Hyvä yritys kuitenkin Sakuelta. Ja Dubstep Nation 3-1 johtoon. Nytten tulee hyvät ostot molemmilta. Jokaisella CT:lläkin on kypärä, ihan varmuuden vuoksi, että ei tuo AK satu nyt. Midistä Soldier varovasti kuikkii. Ei tule kukaan CT hakemaan vielä. Paitsi savu läpi. Ei. Täällä on pommi tiputettuna terobaseen. Lähdetään vähän tätä B:tä työstämään mahdollisesti. Siellä on El Sakue raksalla. Menee keivin piiloon. Näyttää vähän B-painotteiselta. Täällä on Soldier A-saitella ja Kauko! Kauko on A-saitella! Jah, Master of Midgets pelaa piilossa. Saa Kaukon hengiltä. Hyvää infoa heiltä. Mutta muuten sinne Soldierkin tipahtaa tuonne midin juureen. Ei pippeli, ei mahda mitään. Antero Jomeen vastaan. Koko Vauhtin joukkue. Hyvä valo suoraan naamalle. Ei kerkiä välttämään. Jome tulee keivistä. Saako? Ei saa. Ja näin. 2-3. Hieman tasoittaa vauhti. Ainoastaan 8 lämää ottaa Sakue. Muuten nada. Vielä saa oston terroristijoukkue. Tämä erä voi siis mennä aivan miten vain. Katsotaas mitä täällä aalle päin lähetään. Täällä on savua. Savu lähtee tuonne midiin. Peittää oveen. Mutta sieltä AVP-pelaaja tulee midissä. Eikä tämän aalle työstetään selvästi. Siellä on jo jätket saitilla. Nyt tultiin nopeasti. Nyt yllätettiin kyllä koko CT-joukkue. Saitti saadaan haltuun aivan erittäin nopeasti. Mutta mitä CT tekevät? Tuleeko Vauhti haastamaan? Kynttilässä on pelaaja. Lepe on tosiaan tunnettu tästä AVP-kädestään. Pelätty täällä Pohjois-Savon servereillä.
Ei, kyllä se saveiksi menee nytten. Erittäin hyvin pelattu Dubstep Nationilta. On kyllä, nyt on kyseessä jännittävä ottelu. Tää menee... Jokainen erä menee ihan eri tavalla. Tää on loistava CS. Siltä vähän valottaa omaa. Ja kauko räjähtää. Kauko, voi voi. Räjähtää pommiin, mutta... Sepä ei tällä terroristien rahatilanteella nyt haittaa. Katsotaan, CT ostaa. Siellä on yksi AVP, 3 M4 ja yksi AK. Tämä erä, jos häviävät. Ehkä voi silti ostaa. Midistä tulee. Vähän kuikkivat tuota miditalonsa. Sieltä tulee raksasta varokajat. Soldierilta loistava kääntyminen. Saa sieltä yhden info kulkee hyvin tässä joukkueessa. Sehän on tunnettu. Tunnettiin tästä sieltä. Midin talosta jää yksi. Donitsista jää selvästi Aata työstämään. Nyt lähdetään. Pommi tulee tuolta Aan tunneleista. Soldieria pitämään. Vielä Donitsia. Kynttilässä hiipii. Master of Midgets. Oi, paljasta asiaa, niin saa sitä pommin planien kiinni, mutta pommi on kuitenkin maassa. Ja kaksi ottaa siitä. 2 HP. Kaikki on nytten Anterolla. Tää on erittäin hyvin tehtävissä vielä Anterolla. Sieltä tulee CT:stä. Teukka. Nyt on sijainti paljastettu. Valo. Väistää nyt. Ei. Hyvä yritys Anterolta, mutta se ei nyt riitä. Teukan koltti kädelle. 3-4. Vielä dubstepin johtotilanne, mutta... Tämä voi mennä aivan miten vain. Terroristipuoli saa vielä ostettua. Yksi bossi. Ei, joo, on CT:llä. Molemmille joukkoille yhdet bossit. Katsotaas. Pippeli AVP:n kanssa. Hakeeko pikkiä tosta A-saitilta? Savuttivat. Ei ole pikin mahdollisuutta. Lepe midissä. Avikan kanssa. Oi, savun läpi. Hetkinen, Kauko on disconnectannut serveriltä. Mitä tapahtui? Rage quittasiko Kauko? Vai iskikö internet-ongelmat? Se on tämän päivän sponsorina DNA muutes. Olisi laaja kaista. Ei kävisi tämmösiä ongelmia, joita meidän Kaukolla on käynyt koko viikon ajan. On ollut ongelmia pysyä tällä serverillä. Kauko tulle löysi tiensä takaisin. Mahtaa ärsyttää kyllä meidän Lapinlahden pelaajia. Siellä Pippeli haastaa aivan pienestä kulmasta saa A-pelaajan poimittua. 4v4 tilanne. Make sense. Pippeli hengiltä. 4v3 tilanne. B-rämpistä pojat nousemassa ylös saitille. Onko saitti ihan tyhjä? Eikö täällä tosiaan ole ketään? Ei ole yhtään pelaajaa B:llä. Jome, nopea pää sieltä. Saisiko Soldier pommin kiinni? Hyvä plani on nyt. Näkee saitin joka puolta. 3 pelaajaa C-tässä, enää 2. Mutta Antero jää, joten... Se on Soldierista kiinni. Saakohan... Ei. Hyvä yritys, mutta se ei riitä 4-4 tilanteeseen. Vauhti gaming tasoitto. Sieltä yksi AVP saadaan vielä pelastettua. Katsotaan tilanne, täällä on Sakua 95. Hyvillä statseillä pelaamassa. Samoilla statseillä Soldier terroristipuolella. Hyvin on molemmat joukkueet pelannut. Ja kuten sanoin, tää on jännittävä ottelu. Tämä voi mennä aivan miten vain. Siellä on pistoolien kanssa. Lähdetään B:tä hakemaan. Katsotaan keivit. Keivissä ei ole Sakue.
savuttaa Raksan. Kauko jää midibossille. Elsa kuin pääsee ja jää Anteron Dessulle. Aivan täydellinen napsautus tuohon otsaan. Kyllä on teukka pitämässä A:ta kulmasta. Joutuu vähän fall back tuonne CTC:n päin. Ei ole savuoteroilla. Pommis kuitenkin saadaan maahan. Teukka kulman takaa. Saako sieltä melkein kaksi? Hyvä yritys. Lepe saa reetun Anteron hengiltä. Molemmat terroristipelaajat keivissä. Vielä pippeli tekillä savun läpi, mutta ei riittänyt yllättämään koko joukkuetta. Ja 5-4 johtoon. Vauhti gaming. Tässäkin tosiaan hyvä muistaa, että kyseessä on yksi CT-painotteisempia karttoja tällä hetkellä. Elikkä Dubstep Nation. Ei ole vielä mitään pelkoa tästä terroristipuolesta, että hyvin on tähän asti peli luistanut. Lepe. Tuleeko AVP pikkiä midistä? Klassinen mölly. Bossi kanssa ja Antero jää. Nopea poiminta. Pippeli saa B:ltä poimittua. Möllyttää Kevin. Kevin suun, mutta kukaan ei. CT pelaa nyt aika passiivisesti, ei ole hakemassa. Täällä on Donitsissa ja CT:ssä pelaa. Ja Aala. Itse boostanneena. Master of Midgets. Katsoo A-tunneleja. Täällä näkee terroristi hiipivät. Hiipivät A:lle päin. Pippeli jää. Ja sieltä valo lähtee saitille. Master of Midgets. Saako? Kyllähän saa kaukon. Tämä on erittäin hyvä boosti. Soldier. 1v4 tilanteessa. Valo ei yltä sokaisemaan Soldieria. Seivaako hän AVP:n? Näin voi olla. Varmaan järkevämpi ratkaisu tällä hetkellä. Game time. 30 sekuntia. Erää jäljellä. Soldier 1v4 tilanne. Passiivisesti ovat yhä CT, eivät lähde hakemaan kyllä. Joka voi olla aivan oikea ratkaisu, sillä Soldier saa erittäin paljon tuhoa aikaan AVP-kiväärin kanssa. Tarpeen vaatis. Siltä teukka. Teukka tulee jää Teron baseen. Ja lähtevät. Soldier ottaa toisen. Uskaltaako vielä haastaa? Ei kyllä. Hyvät sai erään loppuun tämmöset niin sanotut exitit. Mutta eipä nämä tapot riitä siihen, että Dubstep Nation erää voittaisivat. 6-4. Vauhti gaming johtaa. Nopea B-työstö, mölly heitetään B-rämppiin. Ei lähetäkään haastamaan sen enempää. Muutama pelaaja ryhmittäytynyt tuolle A:n puolelle. Keivi-pelaajaa ei tässä erässä nyt ole. Kauko saa poimittua El Sakuen. Jome saa Lepen. Parhaat pelaajat Valve Gamingista ovat pudonneet. Näyttää aika pelottavalle. Teukalla on hyvä spotti täällä saitilla. Mut uskalta muistaako kauko kahtoo. Kahtoo tätä spottia. Vahvistuksiakin tulee CT:stä. Siellä taitaa teukka tietää. Naattia tulee paljon keivistä. Kauko jää rampille. Antero. Anterokin lopulta tipahtaa. Ja keivistä päästään Jomen selkään vielä pippeli. 1v2 tilanne. Pääseekö pommin kanssa luikahtamaan CT:n läpi A-saitille? Nyt on hyvin pelattu pippeliltä. Ja Lanttu pääsee maahan kiinni ja Make Sense midistä Master of Midgets CT:n kautta.
Jännittävä tilanne. Pippeli hiipii kynttilästä selkään. Suoraan Master of Midgetsin ohi. Saa erä yhden poimittua. Vielä make sense. Yrittääkö ninjaa? Kitti löytyy. Ei, ei stikkaa. Pippeli paljastaa sijainnin. Ei make senseiltä erittäin hyvin pelattu. Teki hyvän feikin. Ei stikannut. Saa lopulta pommin purettu. 7-4. Vauhti gaming. Pankin ostavat tyhjäksi. Terroristipuoli. Ja loss bonus on kyllä toisaalta täysillä pojilla, että ei maailma kaadu, vaikka häviäisi tämänkin erään. Ei pahalla. Teukka meidän B-pelaaja pilarilta. Smokettaa rämpin, ainakin ajoissa. Ei tuu mitään nopeeta ryysiä. Riittääkö CT-puolella savut? Yksi savu löytyy vain Lepeeltä. Kaikki savut on jo käytetty tähän, missä Lepe pelaamassa miditalosta. Loistava valo. Lepe menee kulman taakse piilon. Pippeli, tuleeko haastamaan? Ei tule. Käyttää vain utilitynsä midiin savuttaa B-talon. Anteeksi, miditalon. Puolikas savu. Aika avoimeksi jää. Ja Master of Midget 1. Ei saa toista. Aalle jää pommi. Make sense. Donitsista. Make sense jää. 2v3 tilanne. Pippeli, saako pommin kiinni? Pommi on kiinni. CT:stä tulee. Hyvä, kahtovat selkää. Elsa Kue. Ei. 10 HP Sakue vastaan. Pippeli. Erittäin hyvä mölly. 10 HP. Lähtee kuitenkin yrittämään. 1v1 tilanne. Ei tietoa sijainnista. Otti kitin maasta ja hyvä yritys Sakuelta, mutta se ei. Pippeli kovana työstää täällä ja saa saitin 4K. Hyvin pelattu. Hyvin pelattu häneltä. 7-5. Vauhti Gaming edelleen johdossa. Tätä tilannetta täällä on. Ihan on hyvin pelattu. Make sense pingi tuolla 130 luokassa. No niin, nyt meni alle 100 sentään. Hyvä. Keivistä. Tuleeko haastamaan Teukka? Teukka jää Jomen pesarille. B:tä haetaan kauko, saa SMG-tapon myös. Siellä on yksi pelaaja piilossa B-saitilla. Osataanko arvatakaan hänen olemassaoloaan siellä? Paljasta muutama askel, hyvä savu tulee tähän. Hyvä valo myös. Hidastaa kyllä. Tosin pelkkä eko nytten oli neltä CT:n puolelta, niin ei nyt pysty enempää tässä odottamaankaan. USPi 157. Kyllä Pippeli tipahtaa kuitenkin. Ei saa enempää tappoja ja lopulta kauko ottaa vielä uudet $600 Elsa Kuen taposta. 7-6. Nyt puhutaan jännittävästä ottelusta. Taas kolme pelaajaa B-leppen menossa. Kauko käy midiä kahtomassa. Savuttavat kuitenkin ja möllyttävät. Make sense. Aika rohkeasti tulee tuohon bottom midiin. Raksasta jomee kuikkiin. Ei ihan nää make senseä. Antero ottaa kuitenkin B:ltä tapoon. Eli Sakue. 17 HP. Pommi saadaan maahan. 2v4 tilanne.
Jome menee keiviin piilon ja Solder pitää raksaa ja täältä B-rän pitää. Jome tapon ottaako toisen. Hyvin pelattu jätkiltä nyt aikaa vain pelaaja. Ja sieltä Soldier 1v1 tilanteesta. Saa Master of Midgetsin alas ja peli on 7-7. Erittäin tasainen halfi. Viimeinen erä ensimmäistä puoliskoa. Siellä on yksi kriegi, kauko. Kaukolla on kriegi, Jomelle bossi. CT-nosto on hieman kyseenalainen. Siellä on pari dessua, CZ, MP9 ja autojyttä. Tuplapasari. Lähtee midiä koittamaan. Lähtee tuota talosta piiloon. Raksasta tulee teukka, saa yhden tapon sieltä. Lähtee kuitenkin pakittamaan ja enää on teukka 1v4 tilanteessa. Saako tämä mies aceä pelastaa joukkueen? Tosiaan eräänä viimeinen, anteeksi, halfin viimeinen erä. Arvaako kahto? Ja ei saanut katsottua ja Dubstep Nation vie erän ja 8-7. Hyvin pelattu, kummaltakin puolelta. No niin, katsotaan taas, mikä on Vauhti Gamingillä täällä suunnitelma. B:lle on katseet. Sinnehän ne jokainen lähtee B:lle. Tästä tuleeko nopea B, saattaa olla Dubstepillä vaikeat paikat, jos tulee nopea. Askelia kuuluu runsaasti. Palo. Saada mölly. Mölly tulee kyllä kuitenkin myöhässä. Teukka saa tapon. Soldier tipahtaa. 5v3 tilanne. 5v2. Antero saa yhden tapon ja... Ei... Jaas. Sieltä kyllä pistoli... Oi mikä disrespect ampuu. Ampuu kuollutta ruumista, mutta... Vauhti on nyt hyvin pelannut nämä pistolikierrokset. Molemmat ovat voittaneet. Mikäs on CT full save jälleen kerran. Ensi erässä sitten osto. Kauko on täällä A-pelaajana. Antero. Lähelle tulee rohkeasti. Saa. Teukka ottaa muutaman kitaralla. Jome tuottaa teukan ottaa äänen Kalilin. Pommi on maassa. Tiputettuna tää Rample. Lepe nopea umppi hedukka tosta. Kauko viimeisenä Dubstepin pelaajista. Tulee midistä Raksalle. Arvaako kahto? Tinkkaa, mutta se ei riitä. Ja 9-8 Vauhti Gamingille. Joo, Vauhti meni nyt johtoon. Se nyt on arvattava pistoli. Pistolierän voiton jälkeen. Siellä on Lepelle jälleen kerran AVP. Midistä ei tule pikkiä, yrittää kuitenkin. Tässä on B:lle, pommi on viety lähemmäs ja ryhmittäydytty B:lle päin. Poraa. Ei tule kuitenkaan vahinkoa aikaiseksi. B-saitelle. Lepe, nopea pikki. Antero jää raksasta. Melkein jomeen, mutta osuu kulmaan kuitenkin ja ei saa hengiltä. 5v3 Vauhtille. Ottavat pommin, lähtevät B-saittia yrittämään. Siellä onneksi kaksi pelaajaa. Vai lähtevätkö? Kyllä, sieltä tulee Sakuelta mölly. Nyt lähti Naatti saitille. Soldier saa keivistä tapon. Saavat savutettua CT, mutta täällä on vielä... Kauko on piilossa!
loistava ajoitus kaukolta ja kaksi saa hengiltä. Hyvin pelattu häneltä. 2v3 tilanne. Pommi ei ole vielä saatu istutettua kiinni. Soldier saa puotettua lepen. Vielä make sense. Hänkin jää jomeen Coltille. Ja 9-9 tilanne. On kyllä nyt. Nyt on jännittävä ottelu kyseessä. Erittäin tasasta. Ja terroristi puoli idistä lähtee haastamaan. CT joutuu tippumaan takaisin. Donitsissa kauko Augin kanssa. Pystyykö näin lähelle kauko saamaan vahinkoa aikaan kyseisellä aseella? Make sense. En tiedä, onko kuullut vai aistiiko vaan, että täällä on vihollinen aivan vieressä. Lähtee poispäin. Kuitenkin. Lepe tipahtaa taloon. Siellä make sense kahtoo vähän. Ei, konnektorissa ei. Ei jää. Kauko! Yhden saa mitistä poimittua. Elsakue. Donitsiin päin. Melkein saa jome hengiltä kynttilästä. AVP-pelaaja. Hän kuitenkin lopulta putoaa Tech-ysille. Siellä on Anteron sijainti parastettu kynttilässä. 2v3 tilanne. Terroristeillä. Bossi kahtoo aivan suoraan Antero. Ja loistava valo ja saa poimittua. Meidän AVP-pelaajan tuosta ja kaikki on nyt Teukan harteilla. Täällä on kitaran kanssa midi. Saa. Ja ei. Se ei riitä. 9-10. Dubstep Nation voittaa 19 erän. Taas 4 terroristipelaajaa lähtee B:lle päin. Jome saa avikalla puotettua midistä. Terroristin midipelaajan. Keivissä pippeli. Osuu naatilla. Make senssiin ei ollut kevua, elikkä otti aivan jonkun verran jo tuostakin matkasta jo lämää. 3v5. Keivissä ei ole, Graxalla ovat. Ja Rampissa on täällä Teukka ja Make Sense. Missäs meidän Master of Midgets, joo. Vielä on Rampissa Master. Ja kauko Disconnect uudemman kerran. Ai ja Teukka saa tottakai $300 tästä. Internet pettää kaukopelaajamme jälleen. Nyt on infot. Rämpillä on pari pelaajaa. Vielä tietään, että on toinen. Vai tietävätkö? Teukka. Keivistä. Master of Midget. Hänkin jää. Viimeisenä Teukka P250 kanssa. Midissä. Ja 9-11. Dubstep Nation. Sitten tuommoinen ihan hyvä osto terroristipuolelta. Siellä on, ei ole ihan niin paljon naattia kuin olisi haluttu, mutta kuitenkin AK:t, kypärät, tärkeimmät on savua, valoa. Yksi mölly löytyy. Ja keivipelaaja pippeli tipahtaa, sakue 16 HP. Saako jome poimii hänet. Täällä on B:tä jälleen kerran työstetään. Teukka on rämpissä tehnyt muutaman askeleen. Soldier tietää hänen sijainnin. Muutama valo, anteeksi, savu samaan kohtaan. Komplikaatio ei pelannut. Soldier saa poimittua. Make sense vielä kaukana. Master of Midgetskin jää jomen avikalle. Elikkä make sense.
yksin 4 vastaan. Näissä tilanteissa Make Sense on kyllä hyvin pelannut. Hän voi saada vielä paljon tuhoa aikaan. Äänettömästi liikkuu, kunhan ei vahingossa päästäisi ääntä. Caves ei ole yhtään CT-pelaaja. Pommi on kuitenkin tiputettuna tuonne rämpille. Oi, yhden askeleen päästä ja nyt kaikki tietävät. Sieltä tulee jo valoja. Ja hyvin porattu Soldierilta. Saa Make Sensein tippumaan. Ja 9-12 johtoon. Dubstep Nation. Jälleen kerran ekona aalle päin juoksevat nopeesti terroristipelaajat savusta läpi. Nyt on mutta kauko on piilossa, kolme saa! Hän on saitin kulmassa piilossa. Ei arvanut kahtoa, vaikka samaa kulmaa kyllä vauhti pelasi CT-puolella. Ja Elsa kuekin putoaa, joten 13 erää voittoa jo Dubstep Nationille. Erittäin tiukasta ottelusta on kyllä kyse. Nyt on hyvä osto terroristipuolella. Kaikki naatit. Sieltä lähtee savu. Neljä V5. Antero ottaa hieman midissä iskua. Jomeki. 12 HP. Savuttavat alamidin. Melko passiivisesti nyt pelattu eilen. Eilen pitemmälle terroristit vielä pötkineet täällä. Antero Donitsista käsin. Aakon kanssa. Siellä on Raksalla muutama pelaaja. Keiviin pääsi luikahtamaan parikin pelaajaa. Ovatko CT:t valmiina? Nyt on pakko sanoa, että on ihan järkyttävä crosshairi teukolla kyseessä. Ei tällaista. Ja. Kärsivällisyys palkitaan, hän saa Soldierin poimittua nopeilla reflekseillä. Tää 30 sekuntia erää jäljellä. Aatako työstetään? Donitsissa Antero. Antero saa yhden putoaa. Siellä mölly ja pommi tipahtaa. Viimeisenä aivan loistava mölly kaukolta ja hän ottaa vielä toisen. Ja 9-14. Dubstep Nation siirtyy vielä erään enemmän johtoon. Nytten pitää vauhti gamingin alkaa hieman panostamaan, jos meinaa tämän pelin vielä voittaa. Overtime totta kai on mahdollisena, vaikka häviäisi tämänkin erään. Heillä on taas tommonen melko hyvä osto. Naatteja vähän puuttuu, mutta meidän keivipelaaja Pippeli on täällä aika pitkälle jo tullut. Pääsee ehkä yllättämään vihollisen tuosta kulmasta. Erittäin syvää kulma kyseessä. B:lle päin menossa pommi täältä. Midissä Antero. Melkein näkee teukan pään. Ei aivan. Kuuleeko askelia? Ja Pippeli, kuten arvelinkin, saa poimittua keivistä yhden. On niin syvä kulma. Make sense. Siellä on vielä Lepe. Pommin kanssa kuitenkin. Pommin sijainnista ei taida vielä olla tietoa CT-puolella. 2-3 tilanne. Jome putoaa. Ja El Sakuekin saa edään poimittua, eli 3v3. Nyt CTkin hieman rauhoittu.
alkoi passiivisemmaksi. Ei enää hae täällä kaukon kynttilässä. Soldier. Hän pelaa B:tä. Ja pommi hivuttautuu A:lle päin pikkuhiljaa. Elsa Kue. Tietääkö Antero? Antero saa poimittua yhden. Saako toisen? Antero saa toisen. Tärkeä. Nyt oli tärkeä iso pelaus häneltä. Viimeisenä Master of Midgets Galilin kanssa. Tietää pommin sijainen niin se... Ja Antero. Erittäin hyvä. Ottiko jopa 4K? Kyllä. Hyvin pelattu häneltä. 9-15. Mahdollisesti pelin viimeinen erä. Huono ostovauhdilta. Siellä on umppia, pari kitaraa. Yksi rynkky ja pesari. Pesari on kyllä ennakkosuosikkina mulla tällä erässä. Se on tuhoisa ase. Juuri näillä pienillä, ohuilla kapeilla kulmilla voi saada paljon aikaan. Juoksee saitille. Älyäkö kahto selkää? Löytyykö? Ja keiviin suoraan sisään. Pippelikin jää. 3v3 tilanne. Jokainen pelaaja tulee CT:stä. Savuja on paljon maassa. Ei näköyhteyttä saitille. Saitin pelaajiin. CT:llä kyllä huonosti on pelaajat. Täällä kaikki on samassa paikassa. Tämä voi... Tämä erä taitaa mennä vauhti gamingille. Sieltä kauko putoaa Antero. Se yritti jomeen purkaa pommia. Ei saanut, saatiin tiputettuja. Vauhti gaming, pitkästä aikaa erävoitto. Siellä on 10-15. Ei enää kuin 5 erää, niin pääsee jo jatkoajalle. Uusilla rahoilla. Jännittävää peliä kyseessä. Molotovi Raksalle ja B-rämpiin. Hidastaa terroristien liikettä. Antero ja Jome tekevät boostin Raksalle. Saavatko? Ei saa vahinkoa aikaan. Nyt tulee tuhoisa naatti. No kyllä se osuu. Ja 4v4 tilanne. Siellä on lepeä keivissä. Soldier ei aivan näe. Kumpikaan ei kyllä näe kumpaakaan. Soldier saa poimittua yhden. Kuitenkin tradetetaan nopeasti, aivan kuten kuuluu. Erittäin lovina 4HP-pelaajana on Sakue. Eropuolella. Lähtevät B:tä yrittämään. Naatista. Ja Sakue jää naatti. Hyvin ajatus. Kauko ottaa viimeiset 3. Erittäin. Nyt on hyvä. Nyt oli hyvä peli. Pippeli 24 tappoo Elsa Kue terroristeina 22. Se on hyvin. Hyvin pelasivat molemmat joukkueet, mutta tällä kertaa ei vauhtogamingille.